värilläkin. Sitten kun meihin tulee se päänpäällä rupeaa menee kolmosesta kakkoseen ykköseen, niin sekin kannattaa vissiin sitä käydä. Ja sen jälkeen vaan liikutaan sivupäin. Mennäänkö nyt myötä vaan vastapäin? Se kannattaa käydä, niin joo. Siitä tuu semmoset puulit vaan alle. Että ei oo sit ihan levää. Jep, joo, sitä äkkiä siihen kohtaan äsken meni niin tänään vastaan lukuen. Ei kun mekki voi sitä käskää vaan skullin päälle kaikki tässä, niin ei olla levällään. Tää kun lähtee pois kohta, niin sen jälkeen... Tää päälle tulee jo. Monet on bossis kiinni. Nyt stäkkii se on. Ja täällä on puuli täällä stäkkiissä. Stäkkii sinne. Kohta tulee taas sitä kätkää ja heti kun se debuffi loppuu, niin lähtekää liikkeelle. Stäkkiin kaikki. Perkelee. Minecraft. Mennään bossiin. Viimeinen ädi, mikä tapahtuu, että kaikki bossiin tai jäljellä. Juu, säästäkää kuodamme täkki. Ja samalla lähtee liikku kaikki, tää loppuu. Eli... Sitten kaikki bossiin, se ei ole. Se on GG.